Hyvää päivää ja Jumalan rauhaa teille koko konferenssiväki. Minun nimeni on Tino Grönfors, olen Suomesta, Suomen romani ja toimin toiminnanjohtajana Suomen Elämä ja Valo -järjestössä. Suomen Elämä ja Valo -järjestö viettää tänä vuonna juhlavuotta. Meidän järjestömme täyttää 60 vuotta ja se on meille suuri ilonaihe. Se kertoo meille siitä, että Jumala on uskollinen, Jumala on ollut työssä mukana ja Jumala on vaikuttanut kaiken aikaa Suomen romanien elämässä. Noin 60 vuotta sitten Suomessa oli romani-uskovia, ehkä joitain kappaleita. Jumala kuitenkin laski näiden romani-uskovien ja muutaman valtaväestön seurakuntien ihmisten sydämelle voimakkaan näyn. Ja tämän näyn ytimessä oli se, että jokainen Suomen romani tulisi voittaa Kristukselle. Toinen tärkeä nuolenkärki oli se, että jokainen uskoon tullut romani tulee johtaa paikallisen seurakunnan yhteyteen. Ja tämä näky laittoi ihmisiä liikkeelle. Se tarkoitti sitä, että lähdettiin kiertämään kylästä kylään, kodista kotiin, pidettiin erilaisia tilaisuuksia, käytiin kodeissa kertomassa romanille tästä pelastuksen tiestä. Jossain vaiheessa mukaan tuli teltta, teltan kanssa kierrettiin kaupungista toiseen, kylästä toiseen, pidettiin telttakokouksia ja niin aikaa meni eteenpäin. Lasketaan, että noin parikymmentä vuotta tuosta näystä ja sen syttymisestä, niin Suomen romanit oli kaikkialla melkeinpä kuulleet sanoman Kristuksesta. Tänä päivänä lasketaan, että Suomen noin 12 000, 13 000 romanista, niin jopa 2500, ehkä 3000 romania on uudesti syntyneitä ja kuuluu joihinkin paikallisiin seurakuntiin. Tämä on prosentuaalisesti tosi iso ja vaikuttava tulos. Tänä päivänä enää meidän työssämme ei teltta kierrä, mutta me kierrämme. Tänä päivänä meidän työmme nuolenkärki edelleenkin on tavoittaa ihminen keskellä elämää, keskellä arkea. Meidän työntekijämme menevät jatkuvasti eri puolilla Suomea romanikoteihin, tavoittaa romaneita sen oman elämänpiirin keskellä. Tänä päivänä Suomessa romanien elämä monin paikoin näin inhimillisesti ja taloudellisesti on varsin hyvää, ihmiset voi hyvin, elää hyvin, mutta hengellinen hätä on edelleenkin monen kohdalla suuri. Tänä päivänä kaiken hyvinvoinnin keskellä on tullut uusia voimakkaita haasteita myöskin Suomen romanien elämään. Päihteet, väkivalta, monenlainen rikollisuus. Tuntuu, että voimakkaasti kuin aaltona pyyhkii Suomen nuorisomme yli ja vaikuttaa todella negatiivista Suomen romanien elämään. Tuntuu, että sieluvihollinen on voimakkaasti ja kovalla vauhdilla liikkeellä meidän keskuudessamme tänään. Mutta kaiken tämän keskellä uskomme edelleenkin, että Jumalalla on meille sanottavaa. Edelleenkin viesti Jumalan maailmasta on se, että Jumala haluaa hyvää romanien elämää. Jumala haluaa pelastaa jokaisen ihmisen. Tämän kotityön, perhetyön lisäksi niin meidän työmme on hyvin monenlaista. Kierrämme vankiloissa, pidämme seurakuntien kanssa erilaisia tilaisuuksia, tapahtumia, evankelioimme tavalla ja toisella. Ja tämän kaiken kotimaassa tehtävän työn rinnalle on voimakkaasti noussut viime vuosikymmeninä työ Euroopan romanien parhaaksi ja tavoittamiseksi. Olemmekin säännöllisesti, aktiivisesti ja järjestäytyneesti toimineet jo 1980-luvulta saakka itäisessä Euroopassa, esimerkiksi Veikko Hekkalan johdolla ja työn kautta, ja työ on laajentunut ja työhön on tullut mukaan monia uusia ihmisiä. Tänään meidän romanilähetystyötämme johtaa koordinaattorina teillekin monelle konferenssiväelle tuttu Janne Harjukoski, ja yhdessä tässä työssä on mukana paljon ihmisiä Suomesta, paljon seurakuntia Suomesta. Kaiken työmme perustana ja lähtökohtana onkin se, että me uskomme, että Jumala toimii edelleenkin seurakuntiensa keskellä ja seurakuntien kautta. Ja siksi kaikki meidän työ täällä Suomessa ja myös lähetyskentällä niin on seurakuntien työtä. Kaikki se työ halutaan tehdä yhdessä seurakuntien kanssa ja seurakuntien keskellä. Näemmekin, että Elämä ja Valo -järjestö ei ole jokin oma yksikkönsä tai oma seurakuntansa, vaan Elämä ja Valo -järjestö on työväline, työkalu seurakunnille romanien tavoittamiseen. Ja tässä kaikessa haluamme olla mukana. Toivotamme
teille koko konferenssiväelle oikein voimakasta Jumalan siunausta. Tänään on meidän aikamme tehdä työtä. Tehdään yhdessä niin kauan työtä, kun aikaa on. Siunausta teille kaikille.